Kääriästä tuli ilmiö Cha Cha Cha-kappaleen myötä. Keikkoja on riittänyt paitsi Suomessa myös ulkomailla, mutta Jere Pöyhösen elämään on Euroviisujen jälkeen mahtunut muutakin. Tervetuloa Kääriä. Tervetuloa. Kiitos. Terve. Hei. Hei. Eilen olit keikalla Kouvolassa, huomenna Puolan Krakovassa. Siellä on pari muutakin keikkaa. Sä oot kiertänyt koko vuoden. 100 keikkaa. No ei ihan 100, varmaan kuin 80-90 keikkaa. Oikeastaan meillä oli se kevät, oli breikkiä keikoista, että kesällä aloitettiin, että kesästä eteenpäin ollaan menty ja ensi viikolla viimeiset keikat ja sitten joululomille. Miltä se keikkailu on maistunut? No kyllä se aina on ilo mennä lavalle. Ehkä Euroopan jälkeen tuli ehkä itselle pieni lasku, koska yleisöt ovat erilaisia ja Suomessa on erilainen yleisö, niin ehkä siinä oli semmoinen pieni sitten, että tätäkö tämä nyt on, että onko Kääriän aika ohi. Mutta kyllä mä oon taas se innon löytänyt sieltä, että nopeasti se on kumminkin itse rakastaa liveä ja sen takia mä teen musaa. Minkälaisia eroja niissä yleisöissä sitten on? Onko se niin kuin Suomi vastaan muun maailma -tyyppinen? No ehkä Suomessa ollaan vähän enemmän humalassa ja ei muisteta keikoista. Että siis, no en tiedä, nyt mennään Puolaan, että sittenhän nähdään, että myös mikä on Puolan yleisö, mutta on meillä Suomessakin huikea meininki, että vaikka mä välillä vähän bussialle omaa kansaa heitänkin, mutta se on mun Kääriän habitusta, osa sitä, mutta paha sanoa semmoista yhtä paikkaa, että kyllä se niinku, mielestäni Kääriä-fanit yleisesti, ne on hulluja ja ne vetää hyvällä tatsilla. Miten ne ulkomailla on ottanut suomenkielisen hakkaavan puhelaulun eli räpin vastaan? No kyllähän ne ihan mukana siellä vetelee. En mä tiedä ymmärtääkö ne mitään siitä. Ehkä heidän mielenterveydelle parempi, että ei ymmärrä, mutta kyllä siellä ollaan ilo ottaa vastaan. Et mä oon jopa niin kuin yllättynyt siitä, että välttämättä Cha-Cha ei edes ole se niiden te-biisi, vaan siellä on muita, mistä jopa ne on ehkä enemmän innoissaan. Ehkä ne on kyllästynyt siihen. Niin, se voi olla, koska onhan sitä nyt herranjestas soitettu joka puolella ja Spotify on mennyt jo mutkalle niin, se on. Joo, se oli niin räjähdysmäinen, että ehkä siinä sitten joka paikasta luukuttaa. Sen tietää itsekin, että jos tiettyjä biisejä luukuttaa paljon, niin jossain vaiheessa se alkaa käymään hermoille. Mennään siihen räjähdyshetkeen keväällä 23 Liverpool. Lopulta kansainvälisten raateen huippupisteillä alkukisaa johtanut Ruotsin Loreen nousi takaa kirineen Suomen ohi voittoon. Kolmanneksi tuli Israelin Noah Kirel. Ruotsi sai yhteensä 583 pistettä, Suomi 526. Vantaalainen Kääriä eli Jere Pöyhönen ei peitellyt pettymystään. No totta kai rehellisesti saattoi vähän harmittaa, koska siis se mitä mä lähdin hakemaan oli voitto. Ja totta kai täytyy olla ylpeä tähän suoritukseen, että aika makea suoritus silleen suomenkielisellä biisillä. Mut totta kai on vähän surullinen fiilis, mutta tiedätkö, elämä jatkuu, ei tää ole niin vakavaa ja jatketaan elämää. Kääriä sai Euroviisuhistorian toiseksi parhaan yleisöpistemäärän, peräti 376 pistettä ja sai semifinaalissa ylivoimaisen äänisaaliin. Myös Liverpool Arenan yleisö piti yhteislaululla koko illan ajan esillä, kuka artisteista puhutteli viisukansaa parhaiten. Kääriän kiireet eivät vaikuta loppuvan Euroviisuihin. Artisti on jo varattu esiintymään suurelle osalle kesän isoja festivaaleja, joten Cha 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 ei ole soinut vielä viimeistä kertaa. Ei ole soinut vielä viimeistä kertaa. Vähän harmitti, sanoit tuossa haastattelussa. Minkälaiset fiilikset on nyt, kun katoit? No tällä hetkellä ehkä oikeastaan edes kiinnostaa. Se on ehkä niinku silloin rehellisesti se harmitti, koska mä kovaa ääneen uhosin Suomen kansalle, että kerrankin me voitetaan jotain ja tuotiin pettymyksen Suomen kansalle ja ehkä kannan sen hautaan asti, mutta ihmiset on antanut mulle anteeksi, niin mä oon myös antanut itselleni anteekseen ja mennyt elämässä eteenpäin. Ja niin kuin sanoin tuossa, elämä jatkuu ja se on loput vaan musiikkia ja kilpailua ja ehkä mä sitten on muutenkin tottunut vähän häviämään ja ole se kakkonen, niin
otetaan Sehän se on, sija. kato, tämä meidän suomalaisten vahvuus on aina se, että me jäädään aina kakkoseksi. Niin se on. Niin tässäkin tapauksessa saattoi olla niin, että kakkosia olikin niin kuin loppujen lopuksi voitto. No mä uskon loput, että se oli voitto, koska se myös aiheutti sitten Euroviisuissa myös paljon puhetta sääntömuutoksista. En tiedä kyllä tehtiinkö ikinä mitään muutoksia siellä. Ja muutenkin se ehkä aiheutti isomman pöhinän sitten siihen, että sitten jos mä olisin voittanut, tehnyt Lordit, niin en mä tiedä, olisiko kaikki unohtanut mut heti silleen, että no totta kai se Kääriä voitti. Niin nyt siitä tuli vähän semmoinen tietty surullinen tarina, niin se on aina parempi. Nyt kun sitten ollaan tilanteessa, jossa uutta musiikkia on luotu ja tehty, muutakin kuin siis tämä kyseinen kappale, niin oliko paineita tehdä toi jälkeen samankaltaista musaa? No aluksi totta kai oli ja mietti, että miten tässä nyt sitten vielä paremmaksi laitetaan, että äkkiä tästä sitten tulee joku yhden hitin ihmejuttu, mutta nopeasti siitä pääsi kyllä eroon silleen loppupeleissä. Mä tein ton biisin ja se on mulla ja kukaan ei voi ottaa sitä multa pois, että kaikki biisit on yksilöllisiä, että loppupeleissä mä teen niinku musaa itselleen ja että mä itse dikkaan siitä ja sitten jos joku tykkää siitä, niin sehän on niinku aina kotiin päin. Et en mä nopeasti pääs pois kaikista listasijoituksista ja striimihommista, että totta kai ne kiinnostaa, että niinku pysyisi relevanttina ja olisi keikkoja tälleen, mutta loppupeleissä se aito into ja muu lähtee ihan siitä, että sä itse tykkäät tehdä sitä. Miten nuo biisit sitten syntyy? Onko se niinku keikkamatkoilla, keikkabussissa vai onko teillä toimistopäivä, että nyt istutaan ja laitetaan pikkutakki selkänojelle ja ruvetaan vääntää? No me ollaan kokeiltu tuota pikkutakki-hommaa ilman toki sitä takkia, mutta siitä ei tullut kyllä mitään. Kokeiltiin semmoista 94 niinku duunia, mutta se luova ala ei toimi niin, että se ei ikinä tiedä, milloin se luova fiilis on. Että mä saatan ammeta tästä keskustelustakin jonkun biisin aiheen tai kahvihetkellä tai missä tahansa, että harvemmin niitä keksitään vaan niinku studiolla. Että kyllä sinne kun mennään, niin saattaa olla, että just on nähnyt jonkun hassun tapahtuman tai jotain ja sitten siitä aletaan ammentaa tarinaa. Että ne on aina tapauskohtaisia lopulta, että miten se biisi syntyy. Et ei siinä ole semmoista, ainakaan meidän porukalla ollut mitään tiettyä kaavaa, miten se syntyy se biisi. Jotain on kuitenkin syntynyt uudelle albumille, siis People's Champion, ja meillä on tässä pieni kimara uusia chibaleita. It's crazy. It's party. It's crazy. It's party. Tunta on tullut tupaan niin paljon, et tarvii sukset. On luokkaa Kari-Pekka. Nää ahdistukset. Nyt taloyhtiössä on kosteuden mittaukset. Kun rappu käytävän portailla on hemovirtaukset. Ja mä tahdon jäädä siitä kiipeliin. Oma sokisti ja mun elämä on thrilleri. Ei sinä ehtinyt kuuntelee. Mä oon opetellut puhumaan ja alkanut huolella tunteilee. Mä oon ottanut itselleni aika ja satsannut suhteeseen. Silti mun pääni on tyhjä kun tuntulin laki, josta puuttuu puut. Miks sydän ei oo happy? Tässä oli aika mielenkiintoinen kappale, tämä viimeinen Autiomaa, jossa sä laulat, että puhjennut ilmapallo ja autiomaa on hiekkaa silmissä, mut en mä näkis mitään muutenkaan. Ilman heliumia en pääse takas korkeuksiin, ajatuksissa aina on tyhjää vain, aina tyhjyyttä vain. Kävikö tässä nyt niin, että se suosio, mitä tavoiteltiin, niin se yllätti vantaalaspojan? No joo, mä en oikeastaan niinku ehkä ikin tavoitellut suosioon. Mä tavoittelin aina sitä, että ehkä mä joskus pääsen johonkin pubiin tai festareille esiintyy. Et en mä ehkä niinku osannut odottaa niinku tollasta niinku loppupeleihin tai haaveilla tollasesta. Et se on niinku toinen puoli tätä alaa, että jos se homma räjähtää, niin sieltä saattaa tulla sitten tommonen toinen osa niinku messiin elämää ja se on välillä hyvä asia, välillä se on hyvin huono asia. Mites raha tässä asiassa näyttelee? Niin onko se, sitähän tässä on kuitenkin lähdetty myös hankkimaan. No totta kai, kukapa sitä nyt ei rahasta tykkäisi, että totta kai se mahdollistaa asioita ja helpottaa. Että kyllä mulla niinku oma tavoite on loppupeleissä, että otetaan irti pois mitä saadaan, mutta myös silleen, että niin kauan kuin intoa on, että
Et sen päätöksen mä oon tehnyt, että en mä sitä niinku rahaa lähde sinne hakemaan, jos mä en niinku kiinnosta se. Sitten mä keksin elämällä jotain muuta. Et jos se intohimo tuo jotain fyrkkaa, niin se on ihan hyvä juttu. No, mitäs tämä selittyy, tämä OnlyFansiin tilin perustaminen? Vaikuttaa ainakin siltä, että rahaa lähdetään varmistelemaan muualtakin kuin musiikin tekemisestä. No itse asiassa se OnlyFansin tekeminen, joo, siinä oli pikku ekstra porkkana se raha, mutta se ei ollut mun ja Häärien oikeastaan edes se kiintopiste, miksi me alettiin tekemään, vaan se oli ihan brändillinen asia. Mä tykkään aina kokeilla kaikkea hullua ajattelematta rahaa. Mun mielestä se oli hyvä juttu silleen, että aiheutettiin hämminkin ja silleen, että kuka artisti on tehnyt OnlyFansia ja totta kai minä ja Hääriä tehtiin, ei kukaan muu artisti pysty tohon. Niin ota tilaukseen ihmeessä, Artokin tykkää. Älä nyt sitten tässä kaikille kerro. Ei kaikille, mutta toki ollaan sitäkin vähän tässä vähemmälle toki jätetty, että ehkä jotkut... Eikö lyönyt leiville? No ei se sillä lailla, mutta ehkä pitää ronskimpaa kamaa tehdä sinne. Se voi olla, että se on tärkeää, mutta sä oot jossain haastattelussa sanonut, että sulla on niinku tyyliin tavoitteena 5 vuotta hommia, painetaan hulluna ja sitten eläkepäiville Taimaahan. No Taimaa kiinnostaa, se on, kukapa Taimasta ei tykkäisi, mutta ehkä se mun ajatus, minkä mä oon silloin heittänyt, on se, että 5 vuoden päästä mulla olisi semmoinen tilanne, että mun ei ehkä tarvitsisi silloin enää stressata sitä, että onko tää kaikki nyt ohi yhdessä päivässä ja sit mä alan kiertelee bubikeikkoja, että mä saan jonkun 100 sieltä täältä. Et lähinnä se on se pointti, että sit tätä voisi vaan jatkaa ajattelematta sitä taloutta, että sit voi vaan niinku tehdä sitä, mitä rakastaa. Onko tässä pelkona se, että sä oot tehnyt parhaan biisin ekana? No, en mä oikeastaan ekana tehnyt. Kyllähän mulla on levy tullut jo ennen Chatsaata, mutta ei mulla oikeastaan minkäänlaista pelkoa. Musta tuntuu, että kaikki menee niin kuin pitää mennä. Sitten jos tää loppuu ensi vuonna, niin sen oli tarkoitettu niin. Mä oon huomannut, että sulla ei ole enää vihreätä, mikä tuli sun tunnusväriksi. Ja niin kuin sanottu, kääretorttujakin oli käärien värisiä. Nyt sä oot mustissa ja sitten on vähän valkoista ja punaista tuolla tossussa. No joo, se vihreä väri oli aikansa, että toki on meillä live-esiintymisessä vieläkin sitä vihreätä valoissa ja muualla, mutta ehkä niin kuin Boleron aikakausi on ohi. Toki olin juuri Euroviisujuhlissa esiintymässä Bolero päällä, mutta se on mun mielestä se on sitä aikaa ja ehkä jos mä joskus tulevaisuudessa menen tekemään jotain Euroviisuille, niin todennäköisesti voi olla, että Bolero on mukana ja vihreä väri, mutta kyllä tässä nyt brändätään hommaa uusiksi ja on tää muutakin kuin vihreä väri ja kääretortut. Onko suunnitteilla jo siis, joko sä tiedät mihin suuntaan lukki menee? No itse asiassa se on vähän auki vielä. Ollaan mietitty kaikenlaisia kreisejä ajatuksia, mutta täytyy vähän vielä pohtia. Onneksi tässä on aikaa. Tosiaan meillä on pikku breikki tässä nyt ja kerkeä vähän miettiä, että mitä mä haluan tehdä ja miltä mä haluan näyttää. Se onkin sitten kevään heiniä se. Kiitos haastattelusta. Kuunnellaan tähän loppuun musiikkia, niin kuin tässä on tapana ollut. Täällä Kääriällä eli Jerellä on tarjolla Vesa-Matti Loiria, Jyrki Vainiolla John Williamsia ja Ilona Monosella on Levottomat jalat. Hassisen koneen hittikappale, mikäs takia se? No mä muistan, että me ollaan mun iskän kanssa tätä kuunneltu olohuoneessa. Kuunteli Hassisen konetta paljon, kun mä olin nuorempi ja me ollaan tanssittu tämän tahtiin. Ja ehkä sen voi yhdistää myös tähän juoksemiseen mun lajiin myös jollakin tapaa, niin se oli ehkä osuva valinta. Kuunnellaan siitä pätkä. Kiitoksia.